silloin no se oli oikeastaan niitä ekojuttuja tavallaan, sitten jotain muitakin mainosjuttuja, mutta se oli tavallaan, se teki niinku ihan hemmetin paljon. Se oli aina ongelma, että jenkkiläiset meni niinku täälläkin, jos kuunnellaan tää yksi, niin ne meni niin korkealle, että oli tosi vaikea löytää, tai tietysti se meni aika vaikeaksi, kun oli... Leijosista kaunein Barbie tähtävää, on prinsessamme tää. Vanki on ilkeän vaivan, mut kuulen mä sen laulun ihmeellisen. Jos aukon sä heitä vain, niin nousen luoksesi avain. Näin pelastin prinssin tähtävään, ja kohta satu häitä vedetään. Ja spiikki loppuu. Joo, tämä on kuulosta. Niin se oli monenlaista, mutta se oli semmoista niinku amerikkalaista tavallaan semmoista musikaaliperinnettä aika pitkälle mitä tehtiin. Se laulettiin ihan törkeän korkealle niitä biisejä. Ja suomalaisille ei ole ihan semmoista poplaulea, semmoista äänialaa, niin oli vähän vaikea. Sitten Anna Asunto teki niitä aika pitkään, joka kanssa toimii laulajana, ammattivuoro-ihmisenä. Joo. Ja sitten ne meni niihin suomalaisiin... Sitten tehtiin, joo, mutta se voit kuvitella, että kun se tehtävänanto oli sellaista, että nyt on tämmöinen Barbie, joka laskee, eikö niin, kun me mainitaan vaippaa, eikö niin, esimerkiksi. Kuuskella oli Barbie, sitten tehdään laulu, joka oli amerikkalaiset oli tehnyt sen, ja ne sanat oli se biisi oli tehty ikään kuin niihin sanoihin. Sitten yrittää muotoilla sen suomen kieleen sillä tavalla, että siitä tulee järkevän kuuloinen laulu, ettei siitä tule vaan sellainen tuotetuottelu. Se oli tosi haastavaa. Mutta mä opin sinä aikana ihan hirveästi itse asiassa tekstin tekemisestä, koska mä väänsin niitä. Ja kohta satu häitä vedetään.